Miten sä voit valmistaa just noin hyvännäköisen espressosotin? Varmasti ainakin somessa tullut monella vastaan näitä ja pakko myöntää, että kyllä itselläkin varsinkin kahviuran alkuvaiheessa aina halusi just tollasen espresson tehdä. Ja yleensä siinä ei onnistunut, joskus siinä sattui onnistumaan. Tänään mä jaan kuitenkin mun salaisuudet ja kikat ja vinkit, jolla sä onnistut joka kerta tekemään just tollasen herkullisen näköisen siirappisen espresson. Ensinnäkin, mitä sä tarvit, niin on tummapaahtoiset ja tuoreet kahvipavut. Ja tuoreet pavut tarkoittaa sitä, että ne on paahdettu kuukauden sisällä. Sä näet sen siitä kahvipaketin kylestä. Eli sillä kahvipapujen sisällä on jumissa hiilidioksidia, ja se aiheuttaa sen kremaan, kun sä teet sen espresson. Ja tummapaahtoisissa kahvipavuissa siinä paahdon aikana sinne tulee vielä enemmän sitä hiilidioksidia, mikä jää jumiin. Eli sen takia tummapaahtoisilla kahvipavuilla saat aina paljon paksumman kremaan kuin vaaleapaahtoisilla. Eli sen takia näin. No nyt mulla itsellä on käytössä tällaisia Saka Crema Bar kahvipapuja. Tilasin näitä Napolista. Näissä on vielä erikoisuutena se, että näissä on 40% robustaa, mikä on eri kahvilaji, ja se tuo vielä lisää sitten sitä kremaa siihen. No niin, sitten totta kai testataan, otetaan tulikoe ja katsotaan minkälainen espresso näillä ohjeilla nyt saadaan sitten valmistettua. No niin, lähdetään liikkeelle siitä, että jauhetaan tuosta 20 grammaa näitä Saka Crema Bar papuja. Ja sitten. Ja sieltä se valmistuu. Ja kyllä. Noniin. Ja tässä on sitten valmis lopputulos. Maistetaan. On oikein paksu ja kermanen. Viimeisen päälle hyvä espresso. Kyllä voin suositella. Otan nämä vinkit haltuun. Näillä sä saat itsekin tehtyä täydellisen espresso. Laita myös kanavatilaukseen, jos kahvisisältö kiinnostaa. Ensi kertaa.